Toimittaja Lasse Koskinen on jälleen käynyt Viipurissa. Monrepoosin puistossa on jo valmista näkyvissä. Tilanne 22.5.2018 oli seuraava. Historiallista Viipuria kunnostetaan parhaillaan. Monrepoosin puiston kunnostus käynnistyi muutaman vuoden myöhässä ilmoitetusta, mutta työt näyttävät etenevän nyt vauhdikkaasti ympäri puistoa. Puiston teille on tuotu jostain suuria betonielementtejä rakennusaikaiseksi pinnoitteeksi, jotta raskaat koneet pääsevät liikkumaan alueella. Jokainen puu kunnostusreittien varrella on suojattu lankukehyksin, jotta ne eivät vahingoitu koneiden liikkuessa. Puisto on avoinna matkailijoille, mutta tutuilla reittien varsilla on maa- ja hiekkakasoja. Osa uusista istutuksista on jo valmiina ja sisääntalon käytävät pinnoitetaan kivetyksin. Uusia purveja on tehty ja jopa kalliorinteellä useita työntekijöitä uudistaa rinteen kasvillisuutta luonnonmukaiseen kuntoon. Monrepoosin kartanon päärakennuksessa kunnostustyöt ovat alkaneet ja rakennus on ehdettu osin uputettu töiden ajaksi. Neptunuksen temppelin paviljonkirakennus on viimeistelyä vaille valmis. Sylmian lähde on myös ympäröity kulissiaidalla ja sen kunnostaminen on käynnistymässä. Hautasaaren rakennelmille ei ole vielä tehty mitään, mutta ilmeisesti ne odottavat vuoroaan. Viipurin kaupungin keskustassa myös harvinaisen laaja kunnostaminen menossa. Linnan torni ja vanhan tuomiokirkon torni ovat edelleen täysin huputettuina ja korjaaminen on menossa. Raatitorni näyttää olevan pikkuhiljaa valmistumassa. Useita historiallisia kerrostaloja on rakennustelineiden ja suojaverkkojen verhoamina. Paljon on vielä kuitenkin tekemistä, koska esimerkiksi Linnankadun surkeassa kunnossa oleville rakennuksille ei ole tehty mitään. Viipurissa menossa oleva kunnostusaalto on kuitenkin poikkeuksellinen. Mistä monrepoosin ja historiallisen kaupungin keskustan yhtäaikainen kunnostus on saanut pontimensa, on arvoitus. Joka tapauksessa peruskorjaus on tullut monen rakennuksen osalta viime tipassa. Viipuria ilmeisesti kunnostetaan juhlakuntoon, jotta Suomen alue voidaan palauttaa jonkinlaisessa juhlakunnossa Suomelle Tarton rauhan 100-vuotisjuhlana 2020. Suomalainen katsoja. Kiitos, kun kuuntelit.